Joo, morjesta morjesta taas tänne City Skylinesiin, eli nyt pitäisi taas alkaa rakentelemaan. Meillä on täällä tää meidän tehdasalue aika heikossa hapessa tälläin saasteiden puolesta ainakin. Joten sille pitäisi ilmeisesti tehdä jottaa tossa noin. Ja sitten meillä on jätehuolto aika tollain. Miten on? Alkaa roskat kasaantuu vähän ympäri ja ympäri kaikenlaista kulmaa, joten katsotaan tosta. Eli mitäs vähän tonttia tasoittaa tuolta maan tasolla ja sitten heittää jonnekin hyvään paikkaan tää. No, vedetään sit tiet tosta aikaa. Se vois olla hyvä ajatus. Vaikka tuonne noin. Tolle. Ei tää tuu vaikka tuonne. Näin. Toivis hyvin. Noniin. Ja sitten viime jaksossa me saatiin jo auki nämä isommat nää asuinalueet. Ja sitten mä oon vähän semmoista miettinyt, että vois tänne niinku johonkin kohtaa heittää vähän tämmöstä ootas nyt bisnesaluetta, joo, vaikka tonne noin, niin toi siivutaan tosta, sitten me heitetään noin ja noin ja noin ja katsotaan mitä tosta tulee. Lähemmäksi keskustaa vois vähän laittaa näitä isompaa tiiviimpää astusta tulee. Saattis vaikuttaa meidän bisneksiin aika hyvällä tavalla. Yhden kättödäs. Noin, tosta loppuu ja siinä. Katsotaan mitä tapahtuu. Okei, mulla on tuolla vähän bisnestä. No. Sitten, joo. Tällä meidän väki hemmettiin. Sitten meidän nää roskisalueet on vähän. No, ei se niin täynnä näytä olevan, mitä mä nyt eka ajattelinkin. Mutta joo, tää meidän liikenne pyörii kai suht yli. Mä oon kanssa ajatellut, että tonne laittais liikenne ympäri, niin toi vähän parantuis tosta. Tai sitten ihan semmoista, että heitettäis tuosta. Ja sitten meidän pitäisi seuraavaksi jotain bussilinja tänne meidän talousalueelle, niin me saataisiin liikennettä vähän vähennettyä. Elikkä yritän vaikka tosta. Tuolla oli jo lähtöpiste. Noin. Nyt se on siinä. Ja niin. Dino Oil. Embrace the power of the We are the law. Tuonne. Accountant. The law accounting. I know what you're thinking. Are we lawyers? Are we accountants? Well, it's a complicated question, probably requiring the services of a lawyer and an accountant. Is that us? Well,
Okei. Okay. Miksi meillä on 7500 toi mäkilupu, että meillä nousee nopeaan tahtiin tää. Joten lisätään vähän vauhtia, että me saadaan lisää vauhtia siihen. Rahaa tulee aika hyvin. Sitten. Meidän terveysjutut on suht hyvin. Voisi tehdä tuommoinen. Noin. Tämä pitäisi lisätä vähän sen. Jep. Meillä on poliisiasemat ihan hyvin. Täällä palaa kaikki pohjaa. Pistää palaasema tonne. Pitäis hän auttaa. Vähän auttaa, mutta ei tunnu kauheasti auttaa. Joten mä teen semmosen, että mä ton poistan tosta. Sitten mä laitan vähän isomman sinne. Noin. Joo, rupes auttaa. Ja sitten tänne tarvii kyllä toinen tommonen paloasema. Noin. Tein meidän teollisuuspala pohja. Se alkaa vaikuttaa hyvin. Pikkusen. Sitten katsotaas. Vähän pistettäis rahoitusta niille. Sitten pitäis hoitaa hommansa vähän paremmin. Mitäs kaikkea meillä olisi tässä? Meillä on oikeastaan joo. Tarpeeksi sähköä. Tarpeeksi vettä. Sitten joo. Meillä on vaan tää jätehoito vähän heikolla hapella. Joten meitä pitäisi vähän sitä parannella tossa noin. Olisiko tolle noin? Se on hyvä. Nyt saadaan vähän lisättyä sitä. Jep. Joo, mä ajattelin, että meillä olisi ollut tää opetustaso vähän parempi, mutta ilmeisesti ei. Ala-asteita meidän pitää nyt lisätä aika hyvin. Tonne noin. Vaikka tonne noin. Ne pitäisi jeesiä aika hyvin. Mutta meillä on, ei ole vieläkään oikeastaan kapasiteettia tarpeeksi siihen hommaan. Joten tässä. Toinen vaikka ainakin tonne. Sen pitäisi taas jeesiä hyvin. Jep. Kapasiteetti 900. Yksi vielä. Vaikkapa. Tuonne. Noin. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Ja se veikin meiltä aika rutosti rahaa. Katsotaan nyt, ettei me mennä ihan vararikkoon tästä. Se oli se ikävää. Joten. Joo. Näyttäis hyvältä. Sitten ne vaatis bisnestä vähän enemmän. Joo. Niinkä. Elikkä pistetään sillain otolliseen paikkaan niillä. Eli vaikka tonne noin. Tonne. Tonne. Katsotaan mitä tosta nyt tulee. Mitäs siellä asuinympäristön vieressä toimii aika hyvin. Sitten meidän pitäisi saada vähän tätä opetusta vielä enemmän parannettua. Sitten kun mulla on rahaa ylipäänsä tehdä semmoinen. Joo. Peruskouluja saa olla aika hemmetistä näköjään. Okei, katsotaan, meillä on 4, mutta se ei tunnu vaikuttava. Hetkinen. Ei, kun nää oli meidän. On ne noita, joo. Näitä siis meidän asuinrakennuksia, joo. Sitten. No. Spammataan yksi vielä tonne. Noin. Näyttäisi hyvältä. Alkais kapasiteetti oleen suht kunnossa, kun vedetään toi vietosta.
Noin, nyt se on jo ihan vihreillä. Noin ei paljon maksa, niin se on aina hyvä. Joo, meillä alkaa liikenne vilkastuu aika lailla, joten meillä alkaa jossain välissä olemaan sitten aika hyvin ongelmia. Joten me voitais oikeastaan tehdä semmoinen. Tuo voisi oikeastaan niinku vetää vähän isompi leveyksiseksi. Ei tarviiks rahaa. Okei. Okay. Se on harmin paikka se. Harmin paikka. Mökin kärsitäs. Etähoitoa. No. Bisnestä siellä. Katsotaan siihen huvikseen, mitä sinne kuuluu. Joo, siellä. Hyvin. Suurin ongelma tässä nyt on tällä hetkellä se, että meillä ei vaan ole sitä rahaa nyt kauheasti käyttää paljon mihkään. Ja sitä pitäisi aina odottaa vähän enemmän. 24 tonnia veisi toi high school tossa, niin se on enempi semmoista odotuspeliä. Ja sitten nää yliopistot, sinne tarvis hemmetisti. Sitten meillä jo kirjasto, joka... Joo, rahaongelmia. Joo, tässä pelissä on sillä aika usein tommosia tyylisiä kohtia sitten. Koittaa pilkun viilata vähän, että mikä olisi kaikista paras ratkaisu aina johkihommaa. Tollain noin. Taas toi 11 tonnia olisi seuraava. Okei. Okay. Joo, tässä lisätään oikeastaan asuinaluetta, joten mä ajattelin vähän semmoista, että tuota nyt noi hemmettiin, vaikka korvataan tää vähän tiheemmällä asutusmuodolla. Noin. Siitä meille pitäisi tulla aika hyvin niinku väestöä lisää. Mä näen nyt tulee tosta noin valmiiksi. No. Pipeline problems. Okei, okay, tarpeeksi vettä meillä on ainakin. Ja kyllä me ihan pikkusen voitais tiputtaa tota noin. Sähkön tilanne. Se on siinä ja siinä. Jep. Silloin ei toistaiseksi varmaan pahemmin tarvitse tehdä yhtään mitään. Joo, meillä on kaikenlaista täällä taksialueita. Sitten tai upeja. Ohoho. Ton mä oikeastaan haluan saada 85 000 väestöä. Siihen saakin tapella sitten jonkin verran. Joo. Sitten. Joo. Joo, odotellaan tässä nyt vähän aikaa, että tulee rahaa enemmän. Nyt. Joo, elikkä pistetään meille vähän high schoolia. Elikkä... jonnekin tonne ehkä voisi laittaa. Joo, se on hyvä paikka. Laitetaan siihen. Noi, kattokaa näitä vihreitä naamoja kaikkialla. Kaikki on ihan innoissa. Sitten voisi vähän kirjastoa laittaa aika... tonne noin. Niin se menee hyvällä alueella, mun mielestä. Olisiko tommonen? Joo. Nyt me saatiin hyvin. Nyt alkaa meidän opetuskykykin ole vähän paremmassa hapessa. Seuraavaksi meidän pitäisi universityä pistää. Ja sitten tää meidän uusi lähiö alkaisi olemaan noin puolessa välissä.
valmistumista. Mutta täällä nyt vaan vaaditaan tätä business-aluetta enemmän ja enemmän. Joten joo, katsotaas. Olisiko tänne nyppylän päällä vaikka joku hyvä paikka tommonen? Tai tohon vaikka. Pidetään noin. Sitten sitä siltaa. Siltaa vedetään tonne. Joo, se on tarpeeksi. Okei. Okay. Pirujakin on näitä saamari. Virtajohtoja taas ympäri ämpäri. Siitä saada kyllä nyt vähän järkevämpään paikkaa näin. Mä voin sen jostain muualta vetää kyllä. Noin. Tuolta vedetään. Noin. Se on hyvä. Tässä on vähän rikollisuuttakin. Porukka alkaa pistää kampoihin. Tykkää yhtään. Ei kun tää oli jätehuoltohomma. Joo. Vankiloita me ei tarvita oikeastaan yhtään. Rikollisuus meillä seilaa tossa 7-8% kohdalla joo. Ei nyt vie mikään kauhean paha silleen. Ei nyt ihan jokainen tee rikoksia tapa porukkaa sieltä. Joka on ihan jees, mutta joo. No teille ei tunnu saavan ollenkaan tarpeeksi tätä jätehuoltoa. Joten heitetään nyt vaikka tie tonne. Noin. Tolleen. Sitten me pistetään tuosta. Tämmönen. Noin. Sen pitäis toimii. Oikein hyvin, joo. Varmaan. Please kerekkää ne roskat sieltä. Oi, oi kiva. Kaikkialla ne on. Joku toi on sewage. Oi perhänä. Eiku joo, tonne meni virrak kyllä ikävästi. Katki, joten se pitää korjata välittömästi. Onko tuollain? Noin. Nyt saadaan tää. Nää meidän roskaverkki tuolta menee. Ja kaikki näyttää jälleen paremmalta. Mm. Noin. Ja meillä onkin tässä kohta sitten 11 000. Elikkä about. Aivan juuri nyt. Noin. Joo. Ja se olisikin hyvä kohta lopettaa tämä. Joten seuraavalla kerralla nähdään. Moi moi!